Moi! Eilen tapahtui yksi tosi jännä asia, tai ei jännä asia, mutta surullinen asia. Nimittäin meidän iskä lennätti vaan normaalisti meidän sitä dronea, mikä me saatiin 100 tilaajaan, minkä mä aukasin 100 tilaajan spessussa, niin se meni lennättää sitä värttöä. Sitten se niinku kuvasi niinku tonne päin, mutta se itse drone lensi niinku tonne päin. Niinku se kuvasi oikealle, mutta sitten se lensi vasemmalle. Ja sitten se takkaa tuli vaan puu. Ja sitten se niinku törmäsi siihen ja se tippui maahan. GoProsta meni yksillä tavalla, siinä oli GoPro vielä kiinni, eli me saatiin kaikki kuvattua, mutta se GoPro meni pikkasen rikki, tai se toimii vielä ihan kunnolla, mutta sitä sivusta vähän naarmuttu. Se kaikki ne siivet siitä dronista meni rikki, ja sitten siitä meni jotain muitakin osia. Ja se on ollut kyllä aika surullinen, koska se maksoi tonnin se koko drone, ja siinä sitten se GoProkin olisi saattanut, se maksoi 300, niin ei tippa, jos se olisi mennyt rikki. Mutta tosiaan, tässä se video näkyy. Ja tässä vielä kerran instant replay. Eli mulla on tämä drone tässä. Eli tästä dronesta tää ei mennyt oikein rikki, mutta tässä on pikkasen naarmuja, kuten ehkä näette tossa 3D Solon nimen kohdalla, niin siinä on aika paljon naarmuja. Ja sitten me tosiaan tilattiin lisää näitä siipiä tai turbiineja, mitä tahansa. Niin ja sitten me testataan, että toimiihan tää drone. Ja sitten kun me ollaan tilattu ne, ja tässä tosiaan näkyy nämä turbiinit tai siivet, niin ne meni kaikki kahtit keskeltä, niin kahtia. Niin sitten me saadaan ne, kun meidän iskä just tilasi näihin uudet turbiinit tähän 3D Soloon, niin me sitten tehdään toinen video ja katsotaan, että toimiiko se. Ja tosiaan vähän harmittaa, koska tämä maksoi tonni ja me ei enää voida palauttaa tätä, koska taku oli vissiin 30 päivää ja tästä on ollut varmaan 3 kuukautta siitä, kun me ostettiin tämä. Ja tämä video oli sitten tässä. Ja kiitos kun katsoitte. Tää oli kyllä, ei ollut kovin mukava vlogi tai video, mutta kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!